Jaha, terve lavantakki-ilta. Nyt on korvettia, pitkästä aikaa ja luipakko vähän, se karjan kynte. Tuossa on lasi. Tämä johtuu siitä, että minä olen laihtunut. 77 kiloa painan minä nyt, tällä hetkellä. Eli alle 80 on sana paino, niin otetaan nyt sille vähän sen olutta ja luipakkoa ja korvetta. Sen tautta. Tuosta luipakko. Ja korvettia. Kello pimputta. Pimpsa automaatti. Otetaan kun kello soi sitten. Korvettia pitkilleen. On kyllä hieno homma, että on sana paino. Nyt pitää käydä tuon diabetes ja uniapnea hoitajan pakeilla pitää käydä. Niin mitenkä on muuttunut nuo veriarvot? Eli tuo pitkä soke, long sugar, mitenkä on long sugar muuttunut minulta, ertaloikissa. Huntain tämä kirja on tässä, mutta tässä ei ole tämmönen löyty vaan, ei mitään radion, radiosta mitään. Mä oon Holta ja Garanti raamattu. Eli tässä huoltokirja on raamattu. Mä oon Virosta tuotu auto. 47 000 ekohuolto. Vois huolattu. On sillä 66 000 kohdalla, niin on sillä vähän yliomainen huolto. Voisi huolla, että se on 15 tonnin välein tuo huolto. Mutta missä ei ole sitä radion koodia? Radio lähti, niin. Ertaloikkisen pitää sua radio. Ertaloikkisen. Se on jonnekin lähtenä se radion. Ohjekirja. Isä muistaa, että viskatko hän pois. Ei saisi kyllä tuommoisia viskata. No mistä ei löy? En nyt kyllä tiedä, että olisiko sitä hyötyvää, olisiko sitä radion koodia niissä silti. En osaa. Mutta tosiaankin hyvä muutos on itsessäni. Kyllä se niin jaksamisessa se huomaa. Tuolla kuuluu lunta. Tuolla katolla. Vähän ihmettelen, että eihän tämä huovuta y. No 171 senttiä pitkä, niin se on siinä muutama kiloa vielä on semmoista ylipainoa. Tai pari kiloa, jos saisi vielä. Ote pitää nyt herkutella vähän. Nyt on aika herkutella. Voitan liput liikkuvina telekkarissa. Tai tässä pizzaa voisi voittaa.
Milloin mulla tuo diabetes diagnosoitti? Se oli 20 syksyllä taisi olla. Samalla tuli tuosta myös tuo uniapnea diagnoosi. Ne on tietyllä tavalla molemmat liittyy toisiinsa, jotta on vähän liikaa lihavuutta, niin se nostaa sokeriarvoja ja aiheuttaa myös uniapnea. Joskin mulla on todennäköisesti rakenteellinen virhe, vika kurkussa ollut syntymästä lähti ehkä. Mulla pienenä oli nuorena noita piensärkyjä luomuksilla. Mä arvoin, että se johtuu jostain niskosta tai sitten, että on verensokerimana alas. En käynnä sokeritestissä. Mutta se todennäköisesti johtuu siitä, että silloin on jo noita univaikeuksia. Silloin en ollut edes painava tai liika painava. Se on semmoinen, ne liittyy vähän toisiinsa. Mutta välttämättä niin kuin uniapnea ei ole. Tämä uniapnea pelkästään liikalihaviin sairaus ei ole. Vaan se just joku rakenteellinen vika voi olla kurkussa, joka sen tekee. Ja kyllä se uniapnealaite, kyllä se jonkun verran se auttaa kyllä. Joskin nyt on ollut semmoista ne pitemmän aikaa, että minä viskon sen maskin niin yöllä pois, masken kaarsoni. Minä sitten uniapnean hoitajalle sanoin, että miksi näin, että pitäisi ilmastointiteipillä turpaan niin vetää sitä kiinni. Ei mitään havaintoa, mutta aina se lattialta löytyy yöllä. Eli minä se nyt ei normaalisti se ei pitäisi lähteä, eikä lähekään sillä tavalla, että olisi käynyt yöllä. Niin ei se lähde pois, vaan se pitää niin kuin vetää sitä pois. Nyt se pääsi paine. Sinä pieno paine. Tässä on diabeteshoitajan luona käyvä ja uniapnea on se paska tiriis, se on yöllä alakka se paska. Soikkaan, en vasto kyllä nyt. Vittuun henkaan. Masken kaarsu. Alakka se räminä aina. Lopetan nyt. Lopetan. Lopetti. Usko perkele. Usko ja toivo ja toivo. Mikä se oli se joku oli tuo hieno mies joku oli Afrikassa. Toivo et toivo. Se oli joku, mikähän pastori se oli. Toivo et toivo. Joskus. Perkele, mikä vittu sitä tuo? Retkeä soittamaan. Eikö lauantakki ilta?
Teipä oli korpettia ja luipakko. Ja vähän terveellistä juttua. Mutta laihtumisen kunniaksi. Mutta ei tule tavaksi. Silloin tällöin korvettia ja olutta. Ei kun lauantakki ilta.